No monikulttuurisuudessa mun mielestä on aina ja vain ja ainoastaan yksi ongelma. Me ei tunneta toisia kulttuureita. Ja sinä päivänä, kun me tutustutaan muihin kulttuureihin ja tutustutaan muihin muista kulttuureista tuleviin ihmisiin, niin siitä tulee voimavara. Niin kauan, kun me ei tunneta niitä ihmisiä eikä me tunneta niitä kulttuureita, niin me vaan tapellaan keskenämme. Se on niin kuin kulttuurien välistä ristiriitaa. Ja se on niin kuin, mulle se on ollut koko ajan niin kuin esimerkiksi mä, silloin kun mä rupesin tekemään noita TV-ohjelmia Venäjältä, niin mulle se oli yksi isoin syy oli se, että mua harmittaa, että me ei tiedetä meidän naapurista mitään. Ja se oli niin kuin ihan vaan, että mä haluan, että ei sen takia, että se on hieno maa, että se on hyvä maa, mutta se on se maa, minkä mä tiedän. Ja se on iso maa, siellä on paljon myös hyvää, paljon huonoa. Mutta niinku se, että me ei tiedetä sitä mitään, niin mun mielestä se on lähinnä niinku hämmästyttävä. Ja sen takia niinku se, rasismihan tulee vain ja ainoastaan ennakkoluuloista. Kun me ei tunneta toisia ihmisiä, toisia kansoja, toisia kulttuureita. Niin mun mielestä siis se on se iso asia, koska mä uskon myös siihen, että sä et voi tutustua muihin kulttuureihin muuta kuin ihmisten kautta. Käymällä siellä, tapaamalla heitä. Ehkä voi jotain, niinku, jotain sä voit saada siitä myös, kun sä katsot esimerkiksi televisiosta näet, mutta niinku, kyllähän siis monikulttuurisuus, sehän on, se on voimavara, mitä me ei valitettavasti osata vielä kunnolla hyödyntää.